urheilijan se merkitsee minun suurinta juhlaa keskikesällä, mitä on. Ja valmentajana sitä, että toivon, että urheilijat kohtaisivat haasteensa mahdollisimman hyvin valmistautuneena ja nauttisivat Jukolan yössä suorituksista mahdollisimman paljon. Se on kaukaa takavuosilta vuonna 1999. Juoksin Jukolan yössä 4. osuutta yksin kärjessä ja huomasin, että TV-kamera kuvaa minua. Hetken eli sekunnin miettimisen jälkeen nostin sen sormen pystyyn. Tuuletin silleen kameroille ja saman tien se sitten minuutin päästä postautui ja ajautui 5 sekunnin verran sivuun optimireitiltä. Se on erittäin hyvä kysymys ja sanon lyhyesti ja napakasti, että kannattaa miettiä minne menee ennen kuin menee sinne.